Tervehdys kaikille kansalaisille, minä olen Jamie, tervetuloa Kingdom Hearts 2 läpipeluun pariin. Viime jaksossa me autettiin Tronia Space Paranoidissa voittamaan MCP, ja Tron otti sitten systeemistä itselleen hallinnan. Ja tosiaan Hollow Bastionin vanha nimi Radiant Garden onnistuttiin sitten Tronin ansiosta myös palauttamaan tänne alueelle, ja tässä jaksossa, kuten mä viimeksi uhkasin, niin käydään vetänsä Atlantis läpi, ja sen jälkeen käydään katsomassa, mitä Twilight Townissa on ongelmia, koska tosiaan sieltä tulee kummallisia lukemia, mutta ensin meidutaan menee kärsimään pieni musiikaalin pätkä. No niin, mennäänpä sinne sitten. Voidaanko me mennä? Ei, takaisin. Moi. Itse asiassa hetkinen. Miksi me emme ole käyneet täällä? Kiva, kun tääkin on että nyt Atlantiksen niin kuin merkki on tuo joku Fitian musikaalilogo. Jännä, että mä en ole täällä älynyt käydä vielä yhtään, koska täältä tosiaan löytyy nuo kaksi puzzle-piissiä ja tässä muuten Tritonilla. On muuten huonosti valaistu tää paikka. Mutta miten ihmiset ovat, enkä olettanut, että hän menisi niin pitkälle asiassa. Noin. Ja ennen kuin itse asiassa jatketaan, niin pieni hetki. Okei! Mä säädin ihan tarpeeksi pitkään. Nyt mennään vetämään musikaali, että mun ei tarvi kakata enää housuun tämän jälkeen. Koska fun fact, mä tein tän jo kertaalleen, mutta jostain syystä ihana kappauskorttini, tai kappaussoftani Elgato päätti, että se ei nauhoita sitä, vaikka mä olin laittanut recordaksen päälle. Niin tää kusii tää koko niinku nauhoitussessio. Tai tämän jakson nauhoittaminen, mä voin ottaa tämän uudestaan. Nyt niinku tässä näin. 30 000 pistettä. Viimeksi kun mä pelasin tän edellisellä jaksolla, niin mä sain, tai yrityksellä, niin mä sain tästä yli 100 tonnia. Katsotaan, käykö samanlainen tuuri. Tosiaan silloin kun Sebastianin rumanaama näkyy, niin silloin ei kannata painaa. Se vaihtuu vaan niin viime hetkellä mahdollisesti. Tässä ärsyttävintä on se, että kun tässä tulee välillä tätä, että nää liikkuu jotkut nää objektit, niin samaan aikaan liikkuu niin paljon ruudulla, sai paskaa! Että hirveen vaikea keskittyä, jos tulee joku quick time. Hiljaa, please. Tää on niinku joku niin, tää on niinku tämä vitun maailma on tässä jostakin syystä valtava cringe-festi. Toivottavasti Kingdom Hearts 3 ei tuu Atlantista, jos tulee, niin tekee se jotenkin fiksusti. Tekee se toki vähän enemmän kuin silloin, kun se oli Kingdom Hearts 1. Silloin se oli vielä pelattavaa! Tästä ei syystä hätäile liikaa nyt. Pitkälle! Viime hetkellä pitäis vaihtaa. Valehteleva isä ukko saatana. Saanko mä mitenkään enää samaa pistettä kuin mä mitä viimeksi sain? Ainakin kolminkertaiset pisteet. Vittu. Jaa, ne lähti vittuun. Tiedättekö mitä toi tarkoittaa? Hessu menee hässimään merenneitoa. No ainakin 3 kertaa vanhat pisteet. Jee. Toivottavasti jos ei paina ajoissa, niin sitten tuo yksi paikka vittu. Niin se paikka missä painaa vituiksi, niin menee tyhjäksi. Edellisellä kerralla kun mä vedin tän, niin mulla meni Akun ja tuon toisen merenneidon kanssa vituiksi, niin ne meni nussimaan takaa. Tonne taakse jonnekin, mutta nyt meni Hessu ja toinen. Hessulla kävi tuuri tällä kertaa, koska se päätyi nauhalle.
Sora, what's happening? A new pathway has opened. What? You gonna go? This is goodbye? I won't do it. We'll never say goodbye. That's right. One, two, three, four. Even though we're hitting the road, our worlds are all connected. Which means we are free to come and go. And Sid. So don't be sad and always know we'll come back soon to say hello. No! God! No! God, please, no! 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 Onneksi ei tarvitse enää ikinä palata Atlantikseen. Ainakin omat kolmosta. Jos se sinne nyt jostain syystä tulee. Blizzard Element, eli meidän Blizzard-loitsu voimistuu. Onko se nyt sitten ihan Blizzaka? Ja Orikalkun plussia saadaan yksi kipale ja niitä tarvitaan supertehokkaiden varusteiden hankkimiseen. Mä olisin siis tossa saanut normaalisti achievementin, mutta koska tää meni vittuiksi tää ekalla kerralla tää nauhoitus, niin ei saatu mitään. Achievementia ilmoitusta tuosta. Mutta nyt sitten mennään saman tien Twilight Towniin, niin mä en oikeasti jää jaahittelemaan tosta enempää, koska mua vituttaa tuo Atlantika. Onneksi toivon mukaan Kingdom Hearts 3 ei tule Atlantista. Tai jos tulee, niin se olisi enemmän Kingdom Hearts 1. Hey, I think we're almost there. Huh? What? Gorge, aren't we here because of the picture? Look, I'll show you. Yeah, this is right. Come on, let's go find this mansion. Yeah. Kuten Hessu tokais, meidän pitää mennä tuonne, sinne kartanoon. Ja sinne suurin osa reitistä on kyllä käytynä, niin mä oikeastaan tajan jumpkotata sinne, ellei tuu mitään katskenee tässä välissä. Siinä tapauksessa mä pääsin katskeneen ja sitten siitä eteenpäin. Yes, elikkä eiköhän mennä. Mitäs meillä, me ei ollut täällä käyty. Mennään tänne huvin vuoksi ja urheilun. Underground. Maanalainen. Hei, täältähän voi löytyä vaikka mit... Palapelin palojakin löydettäis täältä. Kiitos. Sunset. Itemeitä. Gamblereita. AP boosti. Sunset. Oh. Onkin hyvä kävästä tosiaan tää nopeasti täällä läpi. Täällä on vaan noupadeja kuitenkin, mutta täältä löytyy tosiaan itemeitä ja täältä saadaan tosiaan ihan täällä ei saada vähän uutta aluettakin. Ettei menisi nyt koko jakso jump-kattailuksi. Niinku tää Twilight Townissa pyöriminen. Käyn nyt silti kahtoo kaikki nää läpi, että mä Mä haluaisin ottaa Haluatko sä pelata munkaan? Mä haluaisin kokeilla sunkaan pelata. Ai saakeli. Ei kiitos sitten. Hiilataan kaikki tässä välissä. Mithril kristalli. Market Street, Tram Common. Voitte muistaa, että missä on tuo... Mistä päästään suoraan tänne... Päästäisikö me suoraan lähemmäksi sitä... Ootas. Täällä ei ole käyty. Jännä. Mennäs tänne. Tunneli. Täällä on jotain. Yes. Aku nyt ottaa ihan vitusti turpaan täällä. No onneksi on... No niin, missä sä oot? Täällä ei onneksi mikään gauntlet tai mikään. Yes. Itse meitä löytyy. Se on hyvä tietää. Tää on se orikalkuni. Mitä helvettiä. Me jatketaan tänne päin sitten. Moi.
No niin. No sehän meni hyvin. Mithrilia. Oho, me päädyttiin ihan muualle mihin piti. No jaa. Tutkitaan nyt Twilight Townia lisää, kun meillä on kerran aikaa tässä. Ei niinku... Ehti ihan sinne. Mikä tämä nyt on tää meidän paikka, mihin me ollaan menossa. Elikkä se kartano, niin heitähän me sinne ensi kerrallakin. No en mä tonne yllä. Perse. Vaikee. Ylläks mä siihen tästä muuten? Yes, hyvä. Tutkaillaan nyt vähän tätä aluetta tässä, kun ei oo silleen niinku mitään. Että jos me löytää vaikka itemeitä tai lisää palapelin paloja, niin se on hyvä vaan. Sunset Hill olisi yksi paikka, missä me voitais kans käydä. Täältä saadaan taas yksi palapelin pala ja tuolla meitä odottaakin itemi. Oikaan kun plussaa lisää. Onks meillä täällä muuta? Täällä alhaalla voisi olla jotain. Esimerkiksi arkku. Ei oo. Joo, mä voisin kyllä... Katotaas, me voitais vielä... Käymään siellä Sunset Hillillä vielä ainakin. Se voisi olla yksi paikka, missä käydä. On muuten hemmetin turha raitio vaan, kun se vetää vaan paskarinkin suunnilleen tässä. Mutta täällä Sunset Hillillä voisi olla jotain jännää. Mennä sinne. Teille lapsille mua ei kiinnosta puhumaan, vaan kiinnostaa, onko täällä jotain. Hei, täällä on taas yksi palapelinpala. Sunsettia löytyy kyllä hirveästi. Se on kiinnostava tietää. No se on aika iso putsle, että ei ihmekään. Mut nyt! Mä teen sen jump cutin sinne kartanolle, tai seuraavaan katskeneen, koska tota... Täältä on kuitenkin matkaa sinne, joten... BRB! Twilight Shard, Nobody Card. Nobody Card. Antaa strenaa ja hiilaa MPtä sen mukaan, kun ottaa damakee. Hei, sulla on usein strenii tosta, niin strenaa niin tietenkin me otetaan se silleen, jos me saadaan tommonen hieno. Market Streetillehän meidän piti mennä, mut joo, jatketaan. Saatiin Frontier-palapeli valmiiksi, Manifest Illusion. Possibly magical or in creator of item synthesis. Okei. Okay. Thank you for playing. Presented by Capcom. Täällä on vitusti Sunsettia. Mutta joo, saatiin yksi palapeli taas valmiiksi. Se on tosi siistiä. Vanha kartano. Hey, are you all right? What happened? We came here looking for Kairi. Then those white things attacked us. You gotta be careful! Yeah, you guys didn't have to go and do that. Of course we did. Kairi's our friend too, you know. You're right. You know, I never thought of it like that before. Word is, this mansion gets a lot of really strange visitors. We thought this place might be the gateway to some kind of alternate Twilight Town. What do you mean, alternate Twilight Town? Hey, Goofy, do you think we could see that crystal of yours? I made that pouch myself, and I still have it. So, there shouldn't be two of them here. And this is the trophy Cypher gave you. You left it behind, remember? It's the only one of its kind. Same for the crystals. Red, blue, yellow, green. Only one of each color. But you've got your own. So, where'd you get it? The pouch is from the king. When he gave us money for the train ride, he gave us the crystal too. But then... Where did the king get it? See? There's gotta be another town out there like this one. That would explain how the king got that pouch and the crystal. Everything makes sense.
It does? That other town must be where whatever's missing from here went. Like Kairi. I get it. Kuningas Pikin rinnalla taistelemme ja tuhoamme kaikki nobodyt. Let's do this, motherfuckers! Ei teistä on meille vastusta. Onneksi näitä on niin vähän. Tai onneksi ne on vaan näitä perus, mutta näitä taitaa tulla... Mä veikkaan, että näitä tulee lisää semmonen isompi lauma. No nyt tulee näitä pikkuörviläisiä. Näitä on vähän useampi näemmä. Tehdään tästä Dark Flare. Aha, mä en saanut Megadakkia valmiiksi. Ah, nyt tulee samuraita! Näitä varten kannattaa varoa. Joo, mä veikkaan, että tässä tulee paljon erilaisia nyt, kun tosiaan meillä on nyt tullut jo näitä samuraita ja sitten tulee... On tullut niitä perusjanttereita ja... Taitaa tulla ihan varmasti lisää. Noniin, dual stance. Ja se loppu nyt. Ai, katos! Ei tullu enempää kuin noi samurait vielä. HP:tä lisää vielä. I got something to tell ya. I found out where Ansem is. Ansem the Wise. The real Ansem. He snuck into Organization 13 Stronghold. And we've figured out where Kairi is. I'm pretty sure we're right. But why'd you all come here? Someone gave us a clue. Who? Well, Your Majesty, Sora thinks it might have been Riku. It's just a feeling I had. Well, if that's what you think, then it's probably right. You mean Riku's okay? If that's what you think. I've waited long enough, Your Majesty. Tell me what you know. It's not for me to say. But Your Majesty, why? I don't want to break my promise. You made a promise to Riku? So he's okay. I can see him again. Huh? Who's Riku? My best friend. That's it. Your Majesty? You got the pouch with the crystal from Riku, didn't you? And you promised not to tell, right? Gosh, guys. That's enough! Yeah. Let's go. Kairi, Riku, we're on our way. Jees, tässä on nyt tapahtunut sen verran meininkiä ja muuta, että tainan etsiä lähimmän save spotiin ja oikeastaan lopetellaan jakson, koska niin, meillä on aika paljon nyt tässä sulateltavaa. No hitto nyt, mä haluaisin ton puzzle-piissin vielä ennen kuin me lopetellaan. Tässä on vaan niin... No ei hitto, se melkein sain. Olisiko tässä semmonen sopiva? Päästäänkö? Ei tämä mikään päälle pääse. Vaikka me tarvitaan vähän jotain. Joo, ei saada tota. Mut joo, me mennään tonne kartanoon itse asiassa seuraavassa jaksossa, joten ensi kerralla se on. Morjens! No, God!